Nyt alkoi loma. Järvenpään City Marketissa on kyllä tosi hyvä valikoima näitä matkalaukkuja. Meidän Skotlantiin muuttajalle pitäisi löytää semmoinen iso jättilaukku. Ja tässä on yksi tämmöinen, mitä kattelin. Tässä on tämmöinen Amerikan Turister-laukku. Ja nämä Amerikan Turister-laukut on Samsoniten valmistamia. Vähän edullisempia kylläkin. Täällä sittarissa on tämmöisiä kivoja lasipurkkeja, mihin on valmiiksi laitettu keksiainekset. Ja näitä montaa erilaista. Ja nämä on aika kivoja vaikka mökkituliaisiksi viiä. No niin, nyt on harmaa tyvikasvu taas saatu piiloon. Editoidessani viime viikon videota kiinnitin huomiota siihen, että mulla on ohentunut nämä latvat aika paljon. Tästä nyt ajattelin, että vois leikata nyt ainakin 5 senttiä pois. Voi vitsi, tässä on ärsyttävässä paikassa tämä virtanappi, kun siitä tulee vahingossa painettua virta pois ja sitten saa ihmetellä, kun ei hiukset suoristu. Ollaan tässä etsimässä tyttärelle sopivan kokoista laukkua käsimatkatavaroille, kun lennetään syyskuussa Skotlantiin KLM-lennoilla ja siellä on tosi pienet mitat, mitä käsimatkatavaralaukun koko saa olla. Ja tässä oli muuten se, mitä katsoin tuolla verkkokaupassa. Olikohan se tämä? Joo, tämä menee just siihen. Tässä on 5 vuoden takko. No nyt on lentolaukku ostettu. Samalla ostettiin vaaka, sitten adapteri ja sitten tämmönen haaroitin. Tähän mahtuu 3 eri sähkölaitetta. Meillä on ennestään tämmönen lentolaukku käsimatkatavaroille, mutta tämä on liian iso mitoiltaan siihen, mitä KLM-lennoille saa ottaa, niin ostettiin sitten tämmönen vähän pienempi malli. Ollaan lähdössä Norwegianin lennolla Lontooseen ihan parin päivän päästä, niin siksi nyt ostettiin jo tämä pienempi lentolaukku, niin saa ottaa molemmat sinne mukaan. Mutta yksi kummallinen juttu tässä nyt on, nimittäin nyt kun nämä laukut laittaa tästä näin vierekkäin, niin eihän niiden pituuseroa ole paljoa mitään, tai siis korkeuseroa, mutta katsotaan näitä mittoja, mitä näissä lapuissa on. Eli tämän harmaan laukun korkeus on 51 senttiä, leveys 39 ja syvyys 21. Ja leveys on liian paljon sinne KLM-lennolle, sinne saa olla vain 35 senttiä. Ja tämä on 54 senttiä. What? Siis tämä on 54 senttiä. Ja tämä on 51 senttiä.
Siis mitä ihmettä? Eli tuon harmaan laukun mitta on siis sisämitta. Nyt kun katsoo mittanauhalla, niin eihän tuo musta laukkukaan ole 54 senttiä, vaan 52 tai 53 senttiä. Ja tuo harmaa on 55 senttiä lattiasta. Ja sitten kun nostan tätä renkaan mitan ylöspäin, niin sitten se on 51 senttiä kyllä. Tämän mustan lentolaukun leveys on ilmoitettu 36 senttiseksi, mutta eihän tämä ole kuin 35 senttiä tai vähän allekin. 34,5, no 35. Ja täältä yläosasta on vielä vähemmän. Ja tämä harmaan laukun leveys piti olla 39. Niin, laitetaan vähän ekstraa. No, eihän tämä ole kuin 35. Tai no, 36. No, kyllä tämäkin uskaltaa ottaa sinne KLM-lennolle mukaan. Eihän tämä ole 39 leveä. Nämä K-supermarketin reilun kaupan ruusut on kyllä ihan mielettömän kestäviä. Nämä on puolitoista viikkoa vanhoja ja nämä on meillä ollut siellä ylioppilaskuvauksissakin mukana ja ne oli sielläkin pari tuntia ilman vettä. Ja nyt ne on tässä tosiaan ollut samassa vedessä siitä saakka, enkä ole imupintojakaan tehnyt kuin silloin puolitoista viikkoa sitten. No nyt ne on sen näköisiä, että joutaa jo roskiin. Tästä mangotuorejuustosta on mennyt pikkasen toi päiväys yli, parasta ennen päiväys. Niin ajattelin, että vatkaan kerman ja sekoitan tämän mangotuorejuuston tuon kerman kanssa, niin niitä voi syödä sitten vaikka lättyjen kanssa, niin eipä mene hukkaa ainakaan. No niin, täällä olisi nyt näitä lättyjä. Hiukset halusin kihartaa tosi nopeasti. Ja päälle täytyy vaihtaa vielä toiset vaatteet. Perunasipulisekoitus oli loppunut pakastimesta, niin tein tämmösiä. Meillä on tänään hääpäivä ja ajattelin, että voisi sen kunniaksi sitten tekaista tämmöstä